Tai 2 syöttöä. Meidän maali vähän hajosi, mutta me saatiin se takas kasaan. Moikka! Moi! Milla Puunsar on palannut Bundesliigasta takaisin Suomeen ja Bundesliigakauden jälkeen pientä vaivaa ja nyt näytämme teille, että miten tämä kentälle paluu kuntoutusprosessi etenee. Tässä on tärkeää, että koko ajan tunnustellaan, että miten se kehon osa, missä se vaiva on, niin reagoi, jotta me saadaan muokattua tämä harjoittelu, niin hän pääsisi mahdollisimman nopeasti ja tehokkaasti takaisin siihen harjoitteluun. Jatketaan. Jatketaan. Tuossa vähän tuntuu. Joo. Otetaan vähän sitä tavallaan varpaiden liikesuuntaa. Okei. Niin, kun halutaan kuntouttaa tehokkaasti eli nopeammin korkeammalle tasolle, niin silloin tätä tilannetta päivitetään päivittäin Millan kanssa. Jos sinä haluat kuntouttaa mun kanssa, niin me voidaan esimerkiksi päivittää tilannetta viikoittain, jolloin me saadaan mahdollisuus siihen, että me kuntoutetaan nopeammin parempaa suorituskykyä. Tässäkin nyt Millalla niin todettiin paremmaksi, että hän tekee tämän välihypyllä. Nyt me löydettiin semmonen hyvä välimaasto, missä meidän kannattaa tehdä. Ja se välimaasto perustuu mun ammatilliseen näkemykseen ja Millan omiin tuntemuksiin ja mitä hän ajattelee tästä asiasta. Ja mä uskon, että näillä harjoitteilla me voimme jatkaa tästä eteenpäin. Jos tulet kuntoutukseen, niin me rakennetaan sulle yksilöllinen ohjelma sun kehityskohteiden mukaan, miten me voidaan kuntouttaa sut takas lajiin. Voidaan samalla kehittää sun omia futisominaisuuksia, fysiikkaominaisuuksia sen mukaan, mikä sun tarve on. Tässä oli vielä ihan tosi perusasioita, että sitten me lisätään tätä kompleksisuutta ja pelinomaisuutta, kun tämä tästä hiljalleen päivä päivältä etenee. Tehdään paljon erilaisia harjoitteita. Koko harjoituksia mä en oikein ikinä näissä videoissa näyttänyt, koska aika loppuisi. Oliko se siinä?